Terve. Tuloa. Mulla on ihan hullu penikkakipu. Piha tulee lunta. Mä lähdetään ihan just juokse Coopperi. Mä tiedän ottaako tää oikeesti yhtään mihinkään, mutta mä oon voidellut itteeni täällä nyt ainakin 1,5 päivää. Koko ajan. Aika vaikea silleen saada piitilleen kaikkiin tempuja. 400 metriä on yksi kierros. Entä kuinka nopea se pitää juosta? 3 kilsaa. Sun pitää juosta 7,5 kierrosta. Kiekkava. Eli jaa 12 7,5. Sitten sä saat minuutit. Ei kun sekuntit. 1,6. Ei kun minuutit. Eli 1,6 sekuntia yksi kierros. 1,6 kertaa 60. 1,6 kertaa 60. 96 sekuntia. Niin, 96, eli siis paljon sen tekee. No miinus 60. Ei vittu, voiko se olla noin paljon? Ei se nyt noin paljon. On. Joo, minuutti 36. Joo, on se. Onhan se. Ja näin. 2 kierrosta sulla on niinku about 3 minuutissa. Eli 800. Mä googlaan. Tuo on vitu vaikea. Tuo on päässä niinku ihan vitu vaikea ajatella. Se on 2,5 kiekkaa 4 minuutissa. Niistä on 3 tonnia. Niin on. Jep. 2,5 kiekkaa. Niin. No mistä vitu? Koska siitä tulee kilsa. Väärin. Kierrosta. On se joo, on. Siis paljon, minuutti 36. Niin 2,5 kierrosta. On vähän huono, jos se ei nyt oo oikein. Onhan se. Laske nyt helvetti se. No kyllähän mä lasken sen. Ei mun 7,5. Tuo on se vitun puolikas, sitten menee ihan vittu sekaisin tuolta. Pace calculator. Eli 3 kilsaa. Pitää kyllä itekin laskea. Tosta täytyy kyllä Niin pitää huoli, että se on oikein. ettei hän juoksee vitulliset. Että on hommasta tää helppo, sit onkin joku 2 minuuttia. 2 minuuttia kierros. Kasku onkin helppo. 12. Mitä? Siis paljon se pace on edes? 12 jaettuna 7,5. Niin 1,6 minuuttia. 0,6. Se oli joku 0,4. X60. 30. No, kyllä se on se. Joo, 4 kilsa. 4 kmh. Eikö mitään 4? Näytä. Eikö mitään? Ai 4 minuuttia kilsa. Ihan kuin joku olisi sanonut tolleen aikaisemmin. Eikö siis sen mä tiesin kyllä. Mut tästä mä nyt lasken näistä. Jos taat sais jotain. Kato mailien mukaan se. Mitä? Menee pää ihan varmasti. Tossa! 1,36. Joo, oli se oikein. Mä olin oikeassa. No niin. Mut oli Villekin oikeassa. Niin, Tukko 4. epäili. Totta kai mä olin. En mä sitä epäile. Vähän epäili. No et. Pientä lämpökiekkaa. Hullut kuumutukset. Varmaan oksena ennen kuin alkaisi ajanotto. Tätä on hirveetä. Ja sää on taas kuin morsian. Onko? Hieno. Nyt mennään. Se on nyt menossa. Joo. Nyt mennään. Pakko, joo. Häätö tuli. Mennään sen tosta. Häätö tuli, niin lähet. Saatiin häätö ennen kuin edes aloittaa. Hep. Joo, kukas ottaa aikaa ja mitä? Ai ihan perseestä. Mitä se tahti piti olla? 4 minuuttia kilsa. Mulla on sellaiset rakettikengät. Nää lähtee siinä puolessa välissä vitun kovaa. Joo. Kiittikenkä. Jep. Tämmönen erilainen näkymä. Muista Niko kanssa kuvaa lopun. Niin. Kuka vittu tässä määrää tahdin? Kaikki menee omaa tahtiaan. Eli kun kaikki menee kuitenkin about samaan hetken aikaa. Mä menen vittu heti täysin ja sit mä jymähdän tonne jonnekin. Ylpeä.
Ei saa. Ei vittu. 2,5. Me mentiin se eka kilsa niinku oikeet. Ja sit mä katsoin 6 minuutin kohdalla sykettä, niin se oli 196. Siitä asti mä taistelin. Joo. 560. Ainakin kellon mukaan, en tiedä oliko nyt oikeesti. Jää laskea. Voiko se olla? Oli se joku 2,5 about. Se 3 kilsaa vetää, niin ei siis se fiilis pelkästään ollut. Niin ei lähtenyt tahdonvoimalla. Ei lähtenyt tahdonvoimalla. Se eka kilsa lähti kyllä tahdonvoimalla. Joo, eka se menee vielä. Jep. Mulla on menossa lähtee loppuun tahdonvoimalla, mut sitten happi loppu. Joo. Ei pystynyt. Vittu oli hirveä. Juu, vähän. Hyi vittu. Siis se lämpöys kyllä jäi sinne tosi paljon. Jep. Mä jäin siinä alussa heti sen takia. Vittu, Joo. tuntuu että keuhkoista vaan vuotaa verta suuhun. Jep. Hyvän maku. Mitkä fiilikset ne? Sanattomaksi vetää. Kuin huono kunto voi olla. Ainakin. Mistä parantaa? Jep. Juu. Hyi vittu. Laskin tavoitteet tulee takaisin maahan. No laskin joo, ihan hyvin. Keskisyke 190. 2600. Pikku heirikku. Joo, se oli 2500. Mun näytti Niin mulla oli joku 255. Mutta se on aika lähellä. 2550. Mä lukitsen sen nyt vastauksekseni. 2560 mulla sanoi. Ei mitä se oli? 2500 mulla. Joo. Ei sukaan 265, se oli 250. Joo. Niin. Se voi olla aika oikein. Milloin me juostaan se seuraava sit? Se juostaa pitäisikö siinä kesällä ottaa yksi väli? Ei vitussa, mä en halua tehdä tätä monesti. Okei. No otetaan sitten kun on ns huippukunto. Huippukunto. Koskaan. Niin, mutta Eli joku viikko ennen maratonia. niin. Ja sitten ei pysty juosta maratonia. Mut siis tämähän toimii ihan vetona. Että tää niinku ihan hyvä niinku. No joo. Aa. Otetaan joskus, kun se on lokakuussa vasta se maratoni. Joo, otetaan Puoliväli. siinä jossain Niinku, kuukausi ennen. olisiko joskus, Lokakuun. siihen on joku puolta vuotta. 176 päivää siihen maratoniin. Niin. Jotain sinne suuntaan. Se on just niin puolella. Otetaan sit Silloin sit. 4 kuukauden päästä. 4 kuukauden päästä seuraava. No, katsotaan. 3 tonnia pitäis kyllä mennä. Mutta otetaan nyt tavoitteeksi, että 28. pääsee ton työkan loppuun, eli 28. Niin 28. Se on ihan hyvä kyllä. Tavoitteeksi 12 minuuttia. Niin. 11. No, kyllä vitsiä löytyy näinkin tukalassa tilanteessa. Niin. Ihan haudanpäivä jäi. Joo niin. Vai miten se sanotaan? Mitenkäs se sanotaan nyt meni? Oo. Ihan kun olisi pitänyt askelisen. Kai sitä tuolla kampata mitään Vähän se miten haluaa se yskä. Juokseeko vai meneekö kessuasta? Mut tohon vois totuttaa. Itse nousin 9. Oho. Vähän, Yhtäkkiä hyppäsin tolleen. vähän killissä se kenttä. Vauhtia. Mitäs tuolla? Ruumiit. Tuliko iso pöytä? No ihan liian iso. No niin. Joo. Faktoja. Herbyske. Jaha. Mä editoin tonne jotain viinaa. Editoittamassa sulle. Tarvisin tommat tehdä tuolla. Tuolla tommat tarvisin. Ai Jyski. Eiks ikinä kelpaa?
Mä kuun. Tai on... Meitsi kuu on. Tai on kun... Ei. Tai kun mä... Mä spikkaan gamea. Nice. Tätä ei voi julkaista. Tuo sammakko. Taitaa olla. Tai joku alien sitten. Tai mitä muita vihreitä on. Ainakin sammakko on, löytyy. Sitten joku... Joo. Hei. Kääriä sammakko se on. No niin, tämmönen galluppi. Mitä kaikki juo tänään? Mitä sä juot tänään? Kerro eka minkä ikäinen sä oot. Ja mitä sä juot tänään? 16. Spriteia juon tänään. Mitä sä laitat siihen? En mä nyt varmaan mitään ihan Spriteia. Jääkylmää Spriteia. Varmaan jotain alkoholia laitat. En mä ajatellut mitään semmosia. Eikö? Joo! Yhteistyö. Wihii! Rahteri, ei voiton tanssia. Nyt sit pitäis osua. Hyvinkään se lähti. Ei muuten. Hyvä, että tajusit itse. Kaksi ainakin katto. Mistä sä heität vittu? No vittu. seinästä. Ne taaksepäin. Äijä heittäis tai tästä vittu. Mene taakse. Mitä vittua? Selkä seinään, ei tarvi vittu tiputtaa. Mä oon vittu seinässä vittu ruutukkori. Metripöydät. Mitä vittua? En mä saa itteni pienemmäksi vittu tästä. Ynepää. No Kohta vittu tapella. lasketaan toi nyt sitten, kun laskettiin se Paitsi Ville heidäpä sen. sitten ei lasketa. Sä etit tosi hyvin, mä etin huonosti. Oho, tuleeko pukli? Tuli tosta sun heitosta. Ai mikä? Pukli. Tulit. Sä oot kyllä et halua vittu. No ei noikaan näköjään. Fuck you. Nyt asuu. No ei oo. Älä käytä käänteet. Tuu kääntees merkonomi. Minne sä heität? Mä liian voimakas. No niin, me hävittiin. Vittu mikä hirveä. Toi on se kun pyörittää sitä pallolla. Mä arvasin, että se on sun. Toi on Ronaldon pallon takan täällä. Vittu. Ihan päin vittu. Tästä tulee paska video. Love is not verbal. No niin. Ja nyt se rankaisee kyllä tällä tasolla, kun missä se on omat oli. paikat, niin niistä kyllä romottaa. Miksi te ette ikinä sano mulle tommosia juttuja? Näytäpä vihaili. Tää nyt ei ainakaan osu. No. Tää ei ainakaan osu. Vai? Ei kun vittu, nyt se osuu, kun sä käytit tuota käänteisteknologiaa. Eikä Ville heittää. Ei vittu, se meni niin hyvin. Sä heitit niin hyviä, mä heitin ihan. Se on sun reuna. Onko? Pitäisikö katsoa nyt tätä jätkää? Vitu imu. Vittu tää alkaa vituttaa kohta. Mä laitan sen toriin myyntiin kohta. Laittakaa viesti, jos haluatte ostaa. Eilen kuitti. Hei. Hei. Ostakaa. Imuri. Voi vittu. Mitä sä tuut tänne riemumaan? Sä oot ihan niinku se LeBron James. Imuri myynnissä. 185,99. 150 tänään haettu. Ja kello on väärässä, mutta Mä laitan tää. tuntia 7 minuuttia.
Mä laitan tän toriin tän video. Vittu suoraan imuriin. On muuten myynnissä. Vittu, tuo pitää muuta siirtää. Älä laita noita klippejä. Muuten myynnissä. Arvo. Itse jos menee päälle, vai tulee lisää kiusoimittaa. Paljon laajattu. Mä voin hoitaa sut tänään. Hoida toi imuri toriin eka. Siitä sais hyvä hinnan varmaan. Se on 5,99 itse asiassa. Tän takia mä tulinkin tänne näyttää tää Tomille tähän pelyssä. Ei se voi itteensä imuroida. No sinä sen sanois. Parin tonnin Ensi viikolla joku tonnin remppa. Tuomas vei parin tonnin susi. Helo, sä sai ottaa kuvia vaan, jos pitää tunnistaa niissä. Se on niin, tiedätkö se painaa? Kas tiedät? Maksaks ne oikeesti 2 tonnia? 200 per piece. Per piece, muista. Hirveen kallista kalaa. Miksi kuvaa? P.O.P. Ai. Sattuko? Ei, se on se vaan tohon lippikseen. Korjaa terttari. Korjaa. Silloin kun tuli korona, niin mä lopetin. Onko ollut oma firma tai ollut työntekijä vai? Mä olin kaverifirmalla oli kans. Paljon prosenttia olemassa? 45? Jotain semmoista oli siellä kaveri, mutta Kovaselle ei ollut. Joo, täällä maksaa, mutta kaveri maksaa. Kaveri maksoi 50 taas. 50 sanolla. Joo. Prosenttia. Joo. Okei, hyvä. So it's like good here from let's say July to August. So it's only 3 months. Okay. How's the weather in Iraq? It's nice actually. Now Yeah. we have Tänään vetoja. Vapun jälkeiset vedot. Ja vetoja. Ja näin. Siitä ois lähtö. Yes sir.